Hirvee. Hampaaton läski on nyt täällä maistamassa tällaista uutukaista Vatserin Kismet Islanti. Päärynä pitäisi olla maku. Tuossa kuulemma vähän mitä helkkäitä jääkarhut. Minun tietääkseni ei Islannissa pitäisi jääkarhuja kyllä olla. Että eiköhän ne ihan siellä Pohjois-Naman suunnilla ole. No, ehkä ne on sitten Islantiin muuttaneet. Otetaanpa tästä nyt auki. No, niin sieltä kyllä hirmuisesti ainakaan tuoksua tulee vierynästä. No, niin maistetaanpa. Kyllä siinä pieni päärynän maku on. Ihan syötävää. Tässä olisi ehkä tuo päärynän maku olla vähän voimakkaampi. Ja kyllä tätä syö. Niin tämmöset keksisuklaat, niin ei yleensä mun suurinta herkkua ollut muutenkaan. Niin. No, annetaan tälle 2,5/5. Väärän ammakko kuitenkin on näissä suklaajutuissa niin suht harvinaista. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin on ihan pieni riivei rapsperi. Oi. Tekipäs höpö. Noin, olkohan ihmisiksi. Se on morjes.